Hyvää huomenta, kehityskokeilijoiden tykästä. Tulonet edustaja, sijaintipaikka tällä hetkellä Karjaa, joten olen etänä. Kiitos, kun sain tulla tänne pitämään tutkimuslaitosten puheenvuoron tähän avoimen tieteen ja tutkimuksen seurannan merkitykseen. Ja olen tässä koonnut vähän myös tuntemuksia muilta, mutta sitten myös omaa pohdintaa, eli mielipiteet tuolla ovat ihan omia, ja tästä Kalle Antinkin esityksestä tuli kyllä ajatuksia siitä, että miten vielä voitaisiin parantaa, että jos nyt kaikki saavat vitosen arvosta, tai hyvin monet saavat vitosen arvosanaksi, niin mitä oikeastaan pitää sitten kysyä, jos niin kuin menestytään liian hyvin, onko koe liian helppo. Ja tutkimuslaitoksista haluan pikkasen kertoa taustaksi sitä, että niin kuin yliopistoihin ja ammattikorkeakouluihin ehkä verrattuna niin kuin tutkimuslaitosten erityispiirteitä tutkimusorganisaatioina, niin tutkimuslaitoksethan toteuttaa tutkimus- ja viranomaistehtäviä, eli meilläkin tuo viranomaispuoli on hyvin, hyvin tärkeä, eli Sykessä Suomen ympäristökeskuksessa, niin esimerkiksi tullaseurana, Itämeren tila ja tämmöiset ovat hyvin, hyvin keskeisiä, luonnon monimuotoisuus ja tällaiset tehtävät. Avoimen julkaisemisen määrä tai lehtien taso niin ei vaikuta saatavan rahoituksen määrään samalla lailla kuin yliopistolla. Eli vaikka mekin tarkastellaan noita jufologia ja esitetään niitä niin se ei ole samanlainen malli kuitenkaan. Ja meillä keskeisiä on tulossopimuksissa raportoittavat mittarit, eli ohjaavan ministeriön kanssa sovitut tulokset ja niihin liittyvät mittarit. Ja sitä tässä kysynkin, että miten niissä näkyy avoin tiede. En ole todellakaan kaikkia tulossopimusten mittareita käynyt läpi, mutta se on oikeastaan se keskeinen kysymys, että kuinka paljon sitä avointa tiedettä niin kuin halutaan nähdä edistettävän sit sieltä ministeriön tasolta. Että muistan kyllä tällaisia keskusteluja, että saattaa ministeriöstä tulla muistutus, että niin, että onhan teillä muitakin merkittäviä tehtäviä kuin se tieteen tekeminen. Että vähän täytyy miettiä, että mitä katsotaan ja mitataan. Ja mitä edistetään eniten. Ja panostukset avoimen tieteeseen kytkeytyy tietenkin meidän tutkimuslaitosten strategioihin ja avoimen tieteen edistämiseen varatut resurssit niin tulevat sitä kautta. Et meillä on nyt esimerkiksi Syken uudessa strategiassa edelläkävijyys ympäristötiedon arvoketjun kehittämisessä. Ja mä näen, että se on niin kuin vahva mandaatti sille, että avointa tiedettä edistetään. Edistetään tässä ympäristötiedon arvoketjussa. Monessa tutkimuslaitoksessa on kuitenkin huolimatta meidän tietynlaisesta pienuudesta verrattuna suomalaisiin yliopistoihin, niin on hyvinkin yliopistojen kaltaiset palvelut. Et on avoimen julkaisemisen palveluita, on avoimen datan palveluita, pyritään tukemaan sitä avointa tiedettä ja toimintakulttuuria. Me tehdään yliopistojen kanssa jatkuvaa yhteistyötä, tietenkin niin kuin kollegiaalisesti me avoimen tieteen edistäjät erilaisissa ryhmissä ja organisaatiokuvioissa, mutta myös tutkijat, laitosten tutkijat tekevät tietenkin vahvasti. Katja, tuli kysymys, että pitäisikö nyt näkyä kalvon koon? Nyt näkyy sellainen kalvo kuin tutkimuslaitosten erityispiirteitä. Okei, täällä Zoomissa näkyy ajatuksia ja kokemuksia seurannasta. Ahaa, mä puhun ihan eri asiasta. Otetaan uudestaan. Yes. Hyvä, että tuli ilmi. Näkyykö nyt eri asioita? Nyt näkyy tutkimuslaitosta erityispiirteitä. Hyvä. Yes. Olette kauniisti kuunnelleet, vaikka ei ole mitään visuaalista tukea. Joo, tästä olen siis puhunut viimeisen viitisen minuuttia, eli tutkimus- ja viranomaistehtävistä ja siitä strategian kytkeytymisestä. Ja siitä tosiaan, että niin kuin yliopistojen kaltaiset palvelut on niin monessa kuitenkin tavoitteena ja toteutuksena. Ja sitten avoin tieto on tutkimuslaitoksille hyvin merkittävä. Meilläkin avataan Sykessä paljon avointa paikkatietoa, seurantatietoja, lajitietoja, kansalaishavainnointia ja tällaista. Ja Lukella on hyvin valtavat maanmittauslaitoksella ja muilla laitoksilla niin tätä avointa tietoa, joka on enemmän sitten ehkä niin kuin kutsutaan niin kuin seurantatiedoksi. Niin, katsotaan saadaanko
Mä olin siis, seuraavaksi mennään tähän ajatuksia ja kokemuksia seurannasta, jota olette jo katsellut. Eli sinänsä hyvä sisältö on seurantakyselyssä, nähdään missä mennään. Mä näen tämän tämmöisenä avoimen tieteen kuntotestinä, eli vähän niin kuin mentäisiin lähdetään tekemään jotakin kehittävää, niin tehdään kuntotesti siihen alkuun. Tämä koettiin kyllä työlääksi jo tässä muodossaan, ja vaikka niin kuin tavoitteena on niin kuin tietenkin se, että me saataisiin mahdollisimman paljon automaattisesti tätä dataa esimerkiksi tuolta tiede- ja tutkimusportaalista, niin silti se kyselyn vastaaminen on jonkin verran työllistävää. Toisaalta, jos sitä kyselypuolta ei olisi, niin monia asioita jäisi varmaan pimentoon ja se taas harmittaisi. Ja tämä ainakin itse koettiin, että vaati kyllä useiden henkilöiden niin kuin kontaktointia eri kysymyksissä, mutta samaan aikaan avoimen tieteen asiat voivat olla vain yhdellä. Esimerkiksi yhden henkilön harteilla siellä tutkimuslaitoksessa, että esimerkiksi tutkimusjohtajalla saattaa olla kaikki niin kuin avoimen tieteen asiat. Kyselyn ajankohta koettiin hieman haastavaksi. Siinä oli toukokuun lopulta kesäkuun loppuun, ja siinä sitten alkaa jo vähän kesälomakausi. Et itsekin meidän porukassa sumplittiin jonnekin sitten siihen hetkeen, kun oli enemmän ihmisiä paikalla. Ja mikäli on tulossa sitten lisää tarkempia seurantakohteita, niin mietitään, että mistä saadaan aika siihen vastaamiseen. Ja tavoitteena, toiveena olisi tietenkin se mahdollisimman automaattisesti kerättävä seuranta-aineisto. Sitten tosissaan tästä datan jakamisen erityispiirteitä, niin laitoksilla on omia datan jakamisen verkkopalveluita. Ja mun mielestä tämmöinen yleinen seurannan mittaamisen vaara, kun me kiinnitetään huomiota tiettyihin asioihin, niin mitä muuta tärkeää jää huomioimatta. Eli nyt me vaikka tarkastellaan sitä, että me saataisiin 100% avoimesti julkaistua, että se niin kuin julkaisu on sitten jossain ulkona maailmassa kaikilla luettavana, mutta jääkö jotain sitten niin kuin huomioimatta siinä kohtaa. Ja että ne niin kuin ihan vaikka rahalliset panostukset ja työmääräpanostukset, mitä me laitetaan siihen avoimeen julkaisemiseen, mitä jos me käytettäisiin sitä vaikka tieteen jalkauttamiseen johonkin tällaisiin, niin minkälaisia tuloksia se voisi tuoda, että voisi vertailla tällaistakin kuitenkin avoimen tieteen sitten alla. Sitten tässä pohdin paljon tätä, että mitä tässä seuranta niin kuin nyt, mitä sillä nyt saadaan selville, mitä sillä ehkä voitaisiin saada selville, ja minkälaiset seurannan kysymykset tukisivat entistä paremmin tutkimuslaitoksen strategioissa näkyviä avoimen tieteen tavoitteita. Ja minulla tuli tämmöinen ajatus, että tähän painottuu nyt niin kuin hyvin sinne tiedon arvoketjun alkupäähän. Me katsotaan avointa dataa, avointa informaatiota, julkaisuja, tietoa ja sitten tietenkin tätä kontekstia, avoimen tieteen palveluita, tutkimusinfroja, mutta miten me päästäisiin sinne tiedon arvoketjun jalostuneempaan päähän niin kuin tukemaan sen avoimuutta ja tukemaan ylipäätään sen toteutumista. Et vaikka me ollaan nyt julkaistaisiin kaikki tutkimuslaitosten tutkimus avoimena saataville koko maailmalle, niin onko se käytössä se tieto? Se mun mielestä on kiinnostavaa. Käytetäänkö sitä päätöksentekoa ympäristön parantamiseen ja tämmöisiin isoihin asioihin? Et miten me tuettaisiin sitä tietämystä ja ymmärrystä? Ja tällaiset nyt nopeat niin kun tuli mieleen, mitä me voitaisiin seurantaryhmässäkin ehkä miettiä, että mehän saadaan esimerkiksi tuossa tiede- ja tutkimusportaalista tutkijaprofiileja, voidaan katsoa niitä, että kuinka monet vaikka jostakin tietystä tutkimusorganisaatiosta niin ovat kertoneet olevansa niin kuin yhteiskunnan keskustelussa käytettävissä, median käytössä ja yhteistyökuvioihin käytössä tutkimusaktiviteetit, ja tässä pitäisi sitten muokata se tutkimusaktiviteettien tietomalli paremmin myös tutkimuslaitosten tarpeisiin. Ja jotenkin tämä tutkimuksella vaikuttaminen on tietenkin keskeistä, ja sitten taas tuolla maailmalla puhutaan, ja ollaan me kotimaassakin puhuttu paljon tästä kognitiivisesta avoimuudesta, kognitiivisesta saavutettavuudesta, eli muistan yhdessä konferenssissa tällaisen esitelmöitsijän lausahduksen, että se niin kuin avoin tiede toteutuisi vasta sitten, kun hänen äitinsäkin ymmärtäisi ne asiat, eli just niin kuin tämmöiset, että maallikokin ymmärtäisi niitä tieteen prosesseja ja tuloksia ja sitä, että mitä se merkitsee. Mulla oli tässä nyt sun puheenvuoroni ja haluan lopuksi kiittää ajasta. Ja sitten tätä avoimen tieteen talvipäivien ajankohta on ensi viikon loppupuolella. Ja mikäli Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla Etelä-Suomessa sijaitsevat
henkilöt haluaisivat tulla Syke-studion viikkiin, niin sekin on mahdollinen osallistumistapa, eli tervetuloa sinne. Sen voi siellä ilmoittautumislomakkeella aiheuttaa.